Mä oon Vehkaperän Maria ja mä oon 24-vuotias. Mä nyrkkeilyn pariin päädyin, kun mä olin 12-vuotias. Mä näkin telkkarista nyrkkeilyä, Eva Wahlström otteli silloin ja päädyin sitten lajin kokeiluun ja sillä tiellä ollaan vieläkin. No mun neuvo nuorille nyrkkeilijöille oli se, että olkaa valmiita tekemään paljon töitä, älkää luovuttako heti ja olkaa valmiita pitkäjänteiseen työhön ja uskokaa siihen omaan työhön, mitä te teette. Henkinen valmistautuminen on erittäin tärkeää ennen nyrkkeilymatsia ja erityisesti valmentajalla on iso rooli siinä, että se pystyy tsemppaamaan sen urheilijan parhaaseen mahdolliseen suoritukseen just ennen sitä matsia. Ja mun paras muisto uralta on vuodelta 2017 koti-SM-kisat Kempeleessä ja tiesin, että 2 otteluvoittoa tarvitaan, että saa mestaruuden, ensimmäisen Suomen mestaruuden ja se oli jotenkin kiva, että kun sä voitat ne 2 matsia ja sulla on kaikki perheläheiset tutut paikan päällä ja sä saat sen mestaruuden siellä kaikkien läheistä ympäröimänä, niin se on ollut paras. Joo, ehkä semmoinen ensimmäinen ja isoin ikoni on ollut Eva Wahlström ja sitten myös Katie Taylor on osoittanut erittäin hienoa naisosaamista, että he ovat semmoisia isoja inspiraation lähteitä. Nyrkkeilyn tulevaisuus näyttää valoisalta. Nyt tuli päätös siitä, että nyrkkeily säilyy olympialajina vuonna 2028 Los Angelesissa ja nyrkkeilyn paikka oli uhattuna vielä, mutta tämä on erittäin positiivinen näkemys nyrkkeilyn maailmalle. Ehkä tärkein asia, mitä nyrkkeily on opettanut, on se, että älä luovuta, vaikka tuntuu siltä. No, ravinto on erittäin tärkeä osa nyrkkeilyä ja nyrkkeily on laji, missä muun muassa painoa pudotetaan, osa enemmän, osa vähemmän. Just painonpudotuksen kannalta niin on tärkeää, että sitä painoa pudotetaan viisaasti ja ravintoa syödään kuitenkin, vaikka sitä painoa tiputetaan. Et sun pitää kuitenkin ennen matsia pystyä syömään, että sä pystyt käyttämään sun voimavaroja sit siinä matsin aikana. Tai sitten reenitilanteessa. Mun mieleenpainuvin ottelu on ehdottomasti ne koti-SM:t, mutta myös ensimmäinen maajoukkueturnaus Serbiaan niin oli ehdottomasti hienoin kokemus ja reissu koko uran aikana.